Nyt ottaa vähän häiriösignaalia, mutta mä sanon nopeasti asiat. Sami Sailio, illan viimeinen esiintyjä. Ja annetaan Samin esityksen puolesta nyt kun tää on tätä häiriöluokkia, joten anna palaa. Kun naama punainen ja tukka hikinen. Silloin on hyvä meininki. 5 pistettä ja papukaijamerkki sille, joka arvaa, mistä elokuvasta tämä kyseinen pätkä on. Ja lähtee. Leikkaa kätesi pois, senkin rottavaras! Kaikki tämä yhdestä leivästä. Tuollahan on, et pääse näin helpolla! Ai helpolla vai? Te kaksi, seuratkaa, löydä hänet! Huomenta neidit, sinähän olet aikaisin pulassa. Herra Alatty, pulassa. Tuskin, pulaus jää kiinni. Soipas, olen pulassa ja tällä kertaa Loistava ajoitusapu. Nyt häivytään täältä. Pakene. Hyppäämä edellä muita. Miekkaa jos edeni saan. Nappaan kun ne pysty maksamaan. Siis aina vaan. Askel kun vartija saapuu. Näin onnen vitsailee. Rikkaat varastain kiittelee. Raisto, rotta, Kelmi, kanna! Vain kun mun on nälkää. miekkaa kaulaan, ruoskaa selkään. Yskärän mä rättävä käsitän. Ystäväni on apu. Köyhyys varmastikin suurin syypää. En voi vanhempia orvon syyttää. Pakko varastaa, että syödä saa kaiken kerran, jaka mulla aikaa on. Askel mä edellä huijaan. Järki, mun voimani on. Sillä vältän ehkä tuomio. Tuollahan on! Askel mä edellä laumaa. Loikin ja karkaan taas. Taidan mennä vähän huilimaan. Raisto, Rotta, liero, roikka. Vai eipäs hätiköidä. Silti vuokses valvon näitä. On pakko varastaa, että syödä saa. Muutenhan tää on okei. Ei! Tuollahan on nyt pakon. hänellä on miekka! Idiotit, meilläkin on! Askel mä edellä vielä. Raisto, Tempuinkaan kärkeloi. Kelmi! Hyppään edellä ennen. Rotta! Tempuin minä edellepäältä. Ja on pakko minun mennä. Muuten en mä ennä. Hypätä nyt vain. Noin, Kiitos kiitos. hyvä yleisö. Minä lähdin myymään lettuja toriin. Eli kiitokset Sami Sailiolle. Voi tässä vaiheessa sanoa, nyt jälkikäteen klikkejä enää kierrää. Hän on alkujen kainuulainen nuori mies. Täällä Turussa opiskelee teatteri-ilmaisun ohjaajaksi. Ja oli tulossa tekemään meille elokuvasta pätkää imitoiden. Elikkä näin. Ja nyt pyydän kaikki kilpailijat lavalle tänne. On tullut se hetki illasta, että kaikki kilpailijat on käyty nyt läpi. Ja pyydän kaikkia saapumaan tänne lavalle seurakseni. Oletko oikein täällä? Ai apitumaan.